Niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tämmösen tarinan kirjastosta ja tästä väitöksestä, minkä mä kuulin kirjastossa, että autistin aivot eivät peilaa. Tämä on aika jännä juttu. Mä olin kirjoittamassa kirjastossa ja kirjastossa kirjoittaminen on siinä mielessä tosi mielenkiintoista, että kaikki ne keskustelut ja muut, mitä sä kuulet siinä samalla, kun sä kirjoitat esimerkiksi, niin ne niinku vaikuttaa siihen, mitä sä teet. Sä voit vetää niistä niinku inspiraatiota ja sitten niiden toisten ihmisten energiat ja sitten se työskentelytapa, millä ne nyt ikinä tekeekään, vaikka opiskelu tai jotain muut, niin se vähän niin tarttuu suhun. Ja niin kuin tältä viikolta mulle jäi mieleen tosi vahvasti niin kuin kaksi tämmöistä jotain opiskelijaa tämmöistä tyttöstä, jotka niin kuin keskusteli toistensa kanssa näistä niin kuin oppiaiheista, ja ne oli ihan selvästi hyvin niin kuin erilaisia ihmisiä käytännössä. Ja mulle tuli sitten toisesta niistä mieleen semmoinen, että tämä on niin kuin oikeasti tavallaan, niin kuin, tämä ihminen on tietysti niin kuin neron tasolla. Että ei, niin kuin, tämä ihminen ei ole pelkästään älykäs. Tämä ihminen on niin kuin, tavallaan niin kuin, tietysti superälykäs, niin kuin, tietysti niin kuin fucking genius. Mutta sitten niin kuin, jos tavallinen ihminen olisi vaan seurannut sitä siinä jotenkin, niin ei sitten olisi niinku yhtään niinku pystynyt niinku tavallaan tajua sitä. Ihan niinku se koko juttu, mitä se selitti silleen, mitä ne keskustelit toistensa kanssa, ihan niinku se olisi vaan niinku kryptattu silleen. Se on joku semmoinen tosi joku semmoinen syvällinen tavallaan niinku viesti takana, mutta sitten sitä ei olisi voinut mitenkään joku tavallinen ihminen silleen tavallaan niinku tajuta. Ja silleen. No mä lähdin sitten, kun mä kirjoitin, niin mä lähdin sitten keksiä kaikenlaisia tarinoita siitä, mitä mä kuulen ylipäätänsä niin kuin kirjastossa. Ja sitten mä, rupesin just miettimään semmoista väitöstä, minkä mä kuulin, että tämä ihminen esitti, että autistin aivot eivät peilaa. Mun mielestä tää oli aika hyvin sanottu. Mulle tuli ihan, se oli vittu outo juttu, koska mulle tuli niinku mieleen, koska mä oon joskus kirjoittanut tästä samasta asiasta, just siitä, että miten tämmöisillä niinku autisti- ja Asperger-ihmisillä on jotain vikaa siinä, miten ne niinku ei pysty periaatteessa niinku näyttämään toiselle sitä, mitä se toinen näyttää niinku periaatteessa niille. Silleen, että kun on semmoinen käsitys niinku empatiasta. Ja kun empaattiset ihmiset on just semmoisia, että kun toisella ihmisellä on joku tunnetila, niin sitten toiselle ihmiselle tarttuu se tunnetila silleen. Mutta sitten että ne on niinku tämmöset myötäelämisen kyky, eli se periaatteessa varmaan, että jos mä niinku selittäisin tämän eri tavalla, että mitä tämä ihminen yritti sit sanoa, niin on just se, että autisteilla ei ole myötäelämisen kykyä. Ne ei niinku pysty tajuamaan sitä, että miltä tuntuu olla joku toinen. Niinku, ne ei niinku pysty ymmärtämään toisia ihmisiä. Ja se niin kuin, mikä, tai ne ei pysty ymmärtämään sitä sisäistä kokemusta, koska ne on niin erilaisia. Ja silleen, niin te voitte just miettiä sitä, että jos meillä on paljon sellaisia ihmisiä, jotka tavallaan tietyssä mielessä aika normaaleita, niin ne pystyy ymmärtämään toisiaan. Ne on samanlaisia. Mutta tarkoittaako sitä just sitä, että samanlaisuus on niinku sitä, että ne peilaa toisiaan, vai tarkoittaako se sitä vaan, että ne on vaan samanlaisia? Jos meillä on niinku tavallaan kaksi asiaa, jotka on molemmat punaisia, niin nehän pystyy tavallaan tajumaan toisiaan paremmin kuin kaksi asiaa, joista toinen on niinku sininen ja toinen on niinku punainen. Eli silleen, ne pystyy tajuamaan toisiaan paremmin. Niin te voitte just miettiä tätä kysymystä sitten, että esimerkiksi sitten siinä seuraavana päivänä, esimerkiksi kun mä olin kirjoittamassa siinä, niin mä satuin näkemään semmoisen niinku ihmisen sitten, joka oli niinku ihan selvästi tavallaan, no varmaan, en mä tiedä, että oliko se sitten autistinen, mutta jollain tapaa kuitenkin tavallaan kehitysvammainen ja käveli tosi vaikeasti ja piti jotain semmoista älämölöä siinä. Ja mulle vaan tuli semmoinen fiilis just siitä, että siis mulla ei ole yhtään, siis mulla ei ole mitään käsitystä, mulla ei ole mitään, mä en ymmärrä yhtään minkälaista olisi olla tommonen tyyppi. Mä just mietin sitä, että siinä tilanteessa, kun mä katsoin sitä ihmistä, niin mä en yhtään ymmärtänyt sitä, että minkälaista on olla toi ihminen. Niin kuin,
Et siinä tilanteessa, jos on just silleen, että jos sä samalla tapaa erilainen kuin joku toinen, niin sä kykenet ymmärtämään sitä paremmin. Kun sitten jos sä oot erilainen kuin joku toinen, niin sit sä et kykene ymmärtää, se sun erilaisuus ei edes auta mitenkään sitä, niin kuin, sitä tilannetta siinä. Ja kun mä katsoin vaan sitä jäpää siinä, niin mulle tuli just semmoinen fiilis, että mä en niin kuin yhtään tiedä, että tai se fiilis oli just semmoinen niin kuin, semmoinen, että minkälaista olla tollainen ihminen ylipäätänsä? Miten joku ihminen voisi tavallaan niin kuin ymmärtää, niin kuin, että minkälaista on olla tommoinen ihminen, joka ei kykene mitenkään melkein kommunikoimaan mitään ja silleen. Niin tota, näitä on näitä tietynlaisia tämmöisiä, niin kuin, miksikö näitä voisi sanoa, tämmöisiä variantteja tästä ihmisestä itsessään, niin näitä on aika paljon. Ja sitten, mikä sit oikeastaan niin kuin on se semmoinen, niin kun puhutaan näistä neurotyypillisistä ihmisistä, niin minkälainen sitten on neurotyypillinen ihminen? Että onko se vaan sitä, että näiden ihmisten niin kuin aivot, tällaisen väitösperiaatteessa varmaan, mitä mä haluan just miettiä tässä, että onko se, että näiden ihmisten aivot on erilaisia? No tämähän on kai ihan todistettu, että autiste eli Aspergereilla on vähän erilaiset aivot kuin niin kuin tavallaan tavallisesti. Ja Simon Baron Cohen oli esimerkiksi tehnyt semmoisen niin kuin ajatuksen just siitä, että miten niin kuin autiste eli Asperger ihmisillä on ollut niin kuin sikiönä kohdussa, niin niillä on ollut niin kuin enemmän testosteronia käytännössä. Ja siis niin kuin siinä ihan alkukasvuvaiheessa, mikä on tehnyt sen, että niiden aivoista on periaatteessa tullut enemmän niin kuin maskuliiniset. Mikä tarkoittaa sitä, että niillä ei ole niin paljon sitä semmoista niin kuin myötäelämisen kykyä, kuten ymmärrätte, että jos on niin kuin naisten ja miesten ero, niin kuin niiden tavallaan psykologinen tavallaan, naisten ja miesten psykologiset erot on suunnilleen just tämä, että niin kuin, et miesten ei tarvitse niin paljon ymmärtää sen toisen ihmisen sitä sen hetkistä nykyhetken niin kuin emotionaalista tilaa. Ja mä uskon, että naiset ylipäätänsä enemmän lukee niin kuin miesten emotionaalista tilaa sillä hetkellä, joka ei välttämättä yhtään peilaa sitä, miten se ihminen loppujen lopuksi käyttäytyy. Niin kuin te ymmärrätte, että on paljon ihmisiä, joiden niin kuin tunne-elämä ja käytös niin ei täsmää yhtään toisiinsa. Et silleen. Niin mä uskon, että niinku, tai että se ulosanti ulospäin niin erilainen kuin mitä siellä sisällä niinku tapahtuu. Niin mä uskon sille, että tässä saattaa olla niinku just se ydin tässä niinku, mitä tämä ihminen nyt sitten sanoi, että autistin aivot eivät silleen peilaa. Niin mä uskon, että tää on se juttu just siinä takana, että sä et ymmärrä niin kuin sisäisesti, mitä toisten ihmisten niin kuin päässä silleen tapahtuu. Eli sä et osaa niin kuin lukea toisia ihmisiä ja sä et osaa niin kuin katsoa asioita niiden toisten ihmisten silleen niin kuin näkökulmasta ja silleen. Ja tää on sama juttu, mikä pätee kas niin kuin psykopaatteihin sitten, mutta sitten tää on just semmonen jännä juttu, mistä sitten Simon Baron Cohen esimerkiksi ja Tony Atwood, sitten toinen tämmöinen autisti Asperger-tutkija, ja sitten tätä tyyppi, joka on kirjoittanut semmoisen kirjan kuin Neurotribes, niin puhuivat sitten, että miten sitten psykopaateilla on tämmöinen kyky tämmöiseen, niin kuin, sitä sanotaan cold readingiin, eli ne kykenee ymmärtämään, minkälaista on joku toinen ihminen, mikä tarkoittaa sitä, että psykopaatit on niin kuin manipulatiivisia. Kun taas sitten autistit ja Aspergerit on periaatteessa, ne ei kykene manipuloimaan oikeasti ketään. Niin kun te ymmärrätte, että on ihmisiä, jotka on tosi hyvin manipuloimaan. Se just sen takia, että ne niin kun kykenee ymmärtämään niitä toisten ihmisten just niin kun niitä sisäisiä tiloja. Ne osaa, niin kun ne tajuu, että minkälaista olla joku toinen ihminen. Mutta sitten se ero, mikä psykopaateissa ja sitten niin kun tavallisissa ihmisissä on, niin psykopaatit ei, niille on niin kun semmoista
tai niillä voi olla semmoista, niin kuin, sitä voisi sanoa niin kuin kylmäksi empatiaksi, kun taas sitten tavallisilla ihmisillä on empatiaa, psykopaateilla on kylmää empatiaa ja autisteille aspergereille ei ole empatiaa. Ja se on niin kuin, se on niin kuin se ero tässä. se on niin kuin se ero tässä, mutta jos mä näyttäisin sulle jonkun kehitysvammaisen ihmisen ja sä oot normaali ihminen, niin pystyisit tajua, minkälaista olla se ihminen. Eli onko se sun empatiakyky, jota monet ihmiset väittää, että niillä on, niin onko se vaan sitä, että sä oot samanlainen kuin ne toisetkin, vai onko se sitä, että sä, niin kuin just sen takia sä oot niin kuin jollain tapaa perustavanlaatuisesti aika samanlainen kuin ne toiset, niin sen takia sä kykenet ymmärtää niitä, vai onko se silleen, että vai onko se silleen, että koska mä oon kuitenkin itse kokenut silleen, että ei suuri osa niistä ihmisistä kuitenkaan ole ikinä, en mä kokenut, että ne kuitenkaan ymmärtää hirveästi niin kuin, tavallaan, mitä, minkälaista olla sisäisesti niin kuin minä. Niin en mä tiedä sit siitä. Mä uskon, että tämä juttu perustuu just enemmän siihen, että sä oot tietynlainen, kun sä niin kuin näet jotain ihmisiä, joissa on vähän samoja piirteitä, niin sä pystyt jotenkin ymmärtämään niitä paremmin, kun taas sitten, jos ne on hyvin radikaalisti erilaisia, niin sit se on hankalampi niitä tavallaan tajuta. Että just esim. Semmoset ihmiset, jotka niin kuin kysyy, että miksi sä puhut koko ajan itsestäsi? Miksi sä kysy mut enemmän kysymyksiä? No joku Asperger-ihminen voi sanoa, että no miksi sä kerro mulle mitään? että miksi mun pitää aina kysyä tätä? Miksi sä teet itsestäsi noin työlään? niin kuin silleen. Niin se niinku juttu on just tää. Tää on se, mitä mä ajattelen ylipäätänsä tästä kysymyksestä. Mutta toi oli tosi hyvä heitto sinänsä, tosi hyvin niinku verbalisoitu, että käytännössä mä oon niinku pystynyt ton ydinviestin, mä oon pystynyt lukemaan monilta tämmöisiltä ihmisiltä, jotka on niinku tutkinut näitä autisteja ja aspergereita. Tää on niinku tavallaan ihan totta. Mut sit kun on puhetta ollut tämmöisistä, esimerkiksi tämmöisistä jutuista kuin mirror neurons, eli niinku peilineuronit, mitkä käytännössä tarkoittaa sitä, että jollain ihan niinku fysiologisella aivolevelillä joidenkin ihmisten aivot tavallaan siinä vaiheessa, kun ne näkee jonkun tämmöisen tunnetilan tai jonkun, niinku, te ymmärrätte, että esimerkiksi kasvojen lukeminen on semmoinen hankala juttu, jota välttämättä kaikki ihmiset ei osaa niin hyvin, esim. Minä, niin ei osaa välttämättä niin hyvin. Ja näillä autisteille aspergereilla on tämmöinen niinku taipumus niinku periaatteessa kyetä keskittyä vain yhteen asiaan kerralla. Ja tähän on niinku miehet on enemmän tällaisia kuin sitten taas niinku naiset, mutta sitten niinku toisaalta niin mä en tiedä, että kuinka tästä on vaan semmoista tavallaan niinku väitöstä. Että kun paljon tästä on vaan semmoista niinku väitöstä, en mä tiedä, mutta käytännössä mä meinaan tällä niinku ehkä sitä, että kun ihmisellä on 5 aistia ja ihmisellä on 5 informaatiovirtaa silloin, ja jos sä puhut jonkun toisen ihmisen kanssa, niin mitkä kaikki informaatiovirrat silloin periaatteessa antaa sulle jotain inputtia tästä ihmisestä, niin kuin näköaisti, kuuloaisti, no hajuaisti ehkä, mutta silleen näköaisti, kuuloaisti lähinnä. Ja käytännössä jotkut ihmiset haluaa mennä niinku tästä pidemmälle ja sit niinku on muita aisteja, mutta mä en niinku ajattele sille, että autistit ja aspergerit pyrkii varmaan niinku enemmän menee sille, että on vaan niinku periaatteessa yksi tämmönen kanava, johon sä voit keskittyä. Niinku sille, että ei ole niin vitusti niinku sitä informaatiota. Kun sitä tulee liikaa, niin ne aistit periaatteessa jotenkin niinku sille niinku menee toistaiseksi niinku tavallaan päälle sille tälle. Ja että sit tulee semmoinen niinku aisti, mistä johtuu nämä tämmöiset niinku aistiyliherkkyydet ja muut tämmöiset niinku jutut niinku liittyen kuuloaistiin ja sitten niinku näköaistiin ja muuta, ja mikä voi aiheuttaa myös tämmöisen niinku synesteesian sitten, tai synesteesisen kokemuksen siitä, että ne aistien niinku mitä niistä tulee, että kuuloaisti
vuotaa näköaistiin ja näköaisti vuotaa kuuloaistiin ja muutenkin tälleen. Niin mitä tämä käytännössä niin periaatteessa niin meinaa, niin se meinaa luultavasti just tätä, että ne on vaan ne niin kuin aivojen niin kuin johdotukset on tavallaan niin kuin eri tavalla siellä. Se, mikä koetaan, että tämä on korkean prioriteetin asia ja tämä on matalan prioriteetin asia, niin menee vähän eri tavalla kuin, niin kuin ehkä semmoisilla niin sanotuilla neurotyypillisillä ihmisillä. Mutta sitten, miksi näin niin kuin tavallaan niin kuin on? Ja sitten yksi kysymys, minkä mä haluan kanssa esittää tästä, koska mä en... Tämä on aika niin kuin modernia ajattelua jo, mutta mä ajattelin esittää tämmöisen ihan omanlaisen niin näkökulman tähän koko kysymykseen, että mitä jos tämä on niin kuin selviytymisstrategia? Et esimerkiksi just se, että okay, miksi autistit vaan niin kuin heittää vaan monologia niin kuin vaan itsestään, että miksi autistit ja Aspergerit vaan selittää itsestään niin kuin, tiedätkö, kaksi tuntia jotain niin kuin juttua, ja sitten siinä vaiheessa niin kuin tavallaan tulee tietysti, sitten sillä tavalla, että niinku tavallaan semmoinen niin kuin, että eihän tämmöisten ihmisten kanssa oikeasti kukaan voi niinku tavallinen ihminen, niin eihän tämmöisten ihmisten kanssa kukaan tavallinen ihminen voi oikeasti niinku ystävystyä mitenkään. Niin miettikää tuota kysymystä just siinä, että miten tommonen voisi olla itse asiassa selviytymisstrategia. Koska mä itse ajattelen ehkä tälleen, että joo, niin kuin tietynlaiset selviytymisstrategiat voi aiheuttaa tietynlaisia muutoksia sun aivoihin, siis sille pidemmässä juoksussa. Mut sitten toisaalta voi myös ajatella silleen, että ihminen voi käyttäytyä tietyllä tapaa sen takia, koska se kokee, että tämä tapa on niin kuin hyvä tapa käyttäytyä. Niin kuin esimerkiksi jos sä puhut vaan itsestäsi aina, niin silloin sä et niin kuin esitä ikin vääriä kysymyksiä, ja sit kukaan ihminen ei tavallaan niin kuin vaan niin kuin voi suuttua sulle sen takia, kun sä menet nyt kysymään sit väärän jutun tai jotain muuta tämmöstä. Että se on niin kuin semmoinen selviytymisstrategia, sosiaalinen selviytymisstrategia. Ja sitten taas joillakin ihmisten niinku selviytymisstrategia on enemmän se, että mun pitää olla vaan niinku mahdollisimman ymmärtäväinen ihminen. Ja sitten niinku kysyä just ne oikeat kysymykset, ja sitten niinku tavallaan mun pitää olla semmoista sosiaalista niinku ymmärrystä. Onko se sun sosiaalinen ymmärrys synnynnäistä? Onko se kehittynyt? Onko sun aivoissa jotain sellaista, joka estää se, että tämmöistä sosiaalista ymmärrystä ei voi syntyä sinne? Niinku, mikä siinä on se juttu loppujen lopuksi? Niin se jännin asia, mikä periaatteessa on just, minkä sä tajut, että jos sä oot tämmönen hyvin erilainen ihminen, niin just se, että sä tajut sen, että miten tavallaan niin kuin ehkä suvaitsemattomia monesti ne ihmiset on sitten, jotka on hyvin tavallisia. Ja hyvin niin kuin pystyy toimimaan tässä maailmassa. Miten suvaisemattomia ne periaatteessa on tämmöisen niin kuin erilaisuuden suhteen. Ja silleen. Mutta sekin on vaan semmoinen tavallaan niin kuin reaktio silleen. Mutta just se, että sitten kun otetaan oikeasti tosi erilainen, itse asiassa tosi oikeasti erilainen ihminen, niin kuin puhutaan kehitysvammaisuudesta, semmoisesta, että ihminen ei kykene ollenkaan kommunikoimaan välttämättä, ei ollenkaan välttämättä puhumaan ja tälleen. Ja sitten jos otetaan ihminen jossain ääritilassa, jossain tämmöisessä niin kuin koomassa tai jotain muuta, tai jossain sairaskohtauksessa tai jossain muussa, niin tosiasia on vaan se, että niin kuin, jos puhuttaisiin elämästä vaan niin kuin periaatteessa tämmöisinä niin kuin, subjektiivisin kokemuksina, niin on niin erikoisia subjektiivisia kokemuksia, että jos joku toinen ihminen olisi tämmöisen subjektiivisen kokemuksen keskellä, mikä se ikinä onkaan, niin se sun niin kuin periaatteessa se kyky ymmärtää toisia ihmisiä ei välttämättä auttaisi mitään.
niin kuin silleen, että tietyllä tapaa kuin paljon sun sosiaalisista taidoista liittyy myös sun muistiin, semmoiseen vaan niinku, semmoiseen niinku kokemukseen, että okei, kun ihminen on ihmisellä on tollainen päivä, kun ihmisellä on tollainen päivä, hyvä päivä, huono päivä, niin sitten se käyttäytyy tolleen, jos mä käyttäydyn tälleen, niin sitten siitä seuraa tää juttu, ja tää juttu voisi olla aika hyvä juttu. Niin kuin paljon se niinku, ymmärrätte, kuin paljon sillä on vaikutusta? En tiedä. Mutta joka tapauksessa sillä muistilla nimittäin. Mut joka tapauksessa. Kiitos, että katselitte. Tämä oli tämmönen autistinen monologi. Tai tämmönen autistinen tupelogi käytännössä just siitä että mä kuulin tämmösen niinku tavallaan väitöksen ja mä rupesin miettimään tätä, että joo, mä oon ajatellut tätä aiemmin, mä oon niinku kuullut tämän väitöksen aiemmin, mutta sitten toisaalta oli verbalisoitu just sillä tapaa, että ei tota tajuaisi, jos ei olisi ajatellut tätä asiaa tai yrittänyt tajuta tätä asiaa aikaisemmin. Et siinä mielessä toi olisi hyvä niinku esimerkiksi jonkun niinku, mä en tiedä, mitä se pitäisi kirjoittaa, että jos haluaisi kirjoittaa niin kuin autistina olemisesta tai Asperger-ihmisenä olemisesta joku kirjan, niin se voisi olla se voisi olla autistiset aivot tai autistin aivot tai jotain. Ja me voitaisiin niin kuin lähteä liikkeelle siitä, että me kerrotaan semmoinen esimerkki, jos tavallaan niin kuin, no hyvin tämmöinen, niin kuin, just otetaan niin kuin tosielämästä jotain tämmöisiä esimerkkejä, me kerrotaan tämmöisiä hauskoja tarinoita siitä, että miten nämä niin kuin tämän tyyppiset ihmiset just aina möhliin niin kuin sosiaalisessa tilanteessa, ja sitten sen jälkeen se voisi niin kuin se kirja, niin sitten se voisi edetä just siihen niin kuin tavallaan siihen, että no mitä tiede on sitten niin kuin tutkinut näistä ihmisistä, ja sitten sen jälkeen niin se olisi semmoisia omakohtaisia tavallaan niin kuin ehkä kokemuksia näistä, kuka tämmöisen kirja voisi sitten niin kuin esim. Kirjoittaa. Niin en tiedä. Mutta joka tapauksessa. Kiitos, että katselitte. Toivottavasti te vähän niin kuin tajusitte, mitä mä meinasin, mutta mä en yleensä tee tämän tyyppisiä juttuja, että silleen, mutta mä halusin tehdä tämmöisen videon tähän, mutta kiitos, että katselit.